Seuraavaksi tehdään siirto. Tämä on nyt kierteetetty tämä putki. Siihen on laitettu T-haara kiinni. T-haaran keskeltä mitataan 60 milliä. Laitetaan merkki siihen. Meillä on lestissä keskellä täällä lakikohdassa, niin täällä on 90 asteen merkki. Ja tuosta seuraava 45 asteen merkki. Nyt taivutetaan niin, että tämä 45 asteen merkki on keskellä sitä putkea. Niin me saadaan tämä taivutus oikein. Laitetaan se 60 millin merkki tähän lestin alarajaan, siihen sen kanssa tasan. Sitten lähdetään taivuttaa. Ja tossa on nyt tuo 45 asteen merkki. Siinä voidaan pitää myös mittana 70 milliä, kun taivutus on valmis, niin täältä putken keskeltä tähän keskelle. Kas noin. Siinä on valmis siirto.